Kissa Superstara! Valmistautukaa lähtemään tien päälle koko planeetan suurimpien supertähtien kanssa. Toivotetaan yhdessä tervetulleeksi Minni ja Mikki! Teidän kaikki on kutsuttu! Hei Mikki ja Minni, mä oon Varttu. Ja mä oon Jonna, ja me ollaan tänään teidän matkaoppaita palveluksessamme. Voi joku, onpa hauska tavata! Ja olemme tosi innoissamme tulevasta autoretkiseikkailusta! Niin olemme! Siitä tulee mahtavaa! Hei! Joko kerroitte kaikille, että teemme tänään myös leikekirjaa? Kyllä kerroimme Mikki, ja otemmekin jo paljon kuvia. Katso! Hieno juttu! No niin, aika lähteä! Ei Mikki! Ei mennä vielä! Osa ystävistämme puuttuu! Voi Jukra, ihan unohdin! Tässä on Aku! Hei, vaatakaa! Maalu! No niin, GPS sanoo, että mun pitäis mennä tänne. Tai ehkä tonne. Hups! Oi, varovasti Aku! Voi sentään! Anteeksi, Aku. Annas kun mä autan poimimaan nää. Anteeksi. Mitä tapahtuu? Voi että. Vielä kerran. Mitäs nyt? Voi hessu. No mut hei, onpa kiva nähdä, että te ootte kaikki noin innoissanne tästä meidän alkuperäisestä. Joo, me ollaan tosi innoissamme. Wow! Wow, hieno käy! No on kyllä ihan sikaa makee. Hei Mikki, oletan, että me lähdetään tällä meidän reissulle. Juuri niin! Katsokaa! Aikamobiilissa on ohjauksen tehostin turbomoottori ja se on taivaa! Sillä voi ajaa ihan minne vain ja vierailla kenen tahansa luona. Ja mikä parasta, siinä on mutavat istuimet teitä varten! Eli siis tänään jotkut teistä pääsee istumaan tämän aikamobiilin kyytiin. Vähäks siistiä? Ja vähänkö siistiä, että Aku ja Hessu saivat roinansa, tai siis matkatavaransa takaisin laukkuunsa. Hei, annapas Aku, mä voin ottaa sulta tuon laukun. Jep, kiitos. Aloitaisko me sitten pikkuhiljaa olla valmiita lähteä? Joo, aika lailla, valmiina ollaan. Kuka ajaa? Mulla ei olekaan ajokorttia mukana, toisitko sä? En mäkään voi. Mä voin sieltä sen. Mä ajan. Mä oon tosi taitava kuski. No niin, mä löysin jo ratin. Nyt pitää vaan startata kärry. Voi pojat valmiina lähtöön! Tästä tulee niin hauskaa! Morjes kaikille, tervetuloa reissulle. Hei, Hessu, tiedätkö sinä minne ajat? Ai juu, tiedän toki. Tai no, en oikeesti. Pitäkää kiinni, aika painaa vastalautaa. Joo, Hessu! Hessu, sinun pitää hidastaa meitä jotenkin. Jeppulis. Hups. Ehkä menoon rattossa on vain ilman rattia. Hei, me tarvitaan jonkun apua! Jonkun ihmeellisen! Hei, se on paha apua! Holkittavasti kaahava auto, eipä hätää. Pistet siihen! Wow, siinä onkin paljon tehoa. Pitäkää terveesti kiinni! Mitä
joustava. Ois se nyt täällä? Oi, se oli tosi lähellä. Hyvät ystävät. Here comes the Vauhti on mun toinen nimi! Iskä, näit sä ton? Wow, poika, liikaa voimaa! Anteeksi! Mitä nyt, Jaska? Joo, Jaska! Ei varmasti ainakaan auta! Nyt tarvitaan joku, joka voi vähän piilentää tilannetta. Hei, hyytäjä! Ai, täältä pitää selvästi pistää vähän jäitä hattuun. Joo, hyviä! Hyvä! Mahtavaa! Teit sen, mutta auto pitää vielä pysäyttää. No niin, Esa, kaikki yhdessä nyt. Hyvä tavata! Pystyt siihen! Wow! Jee! Pelas sitten ne hidas. Siistiä! Voi pojat! Kiitos! Ei kestä kansalaiset ilman-auttaa. Kutsukaa koska vaan! Me tullaan apuun! Turvallisempaa loppumatkaa! Jos joku on kuussa, mä tuon apua vauhdilla! Olipas hyviä menoa. Vois melkein sanoa, että se oli mahtavaa. Jos nyt toinen sana. Mites ois uskomatonta? Upea. Ihmeellistä. Sehän se olikin. Antakaa vielä ihmeperheelle raimuvat aplodit. Hei, hauska kanta. Mä oon yrittänyt